No niin, eilisen päivän evankeliumiteksti. Eli Matteus 18, 1-10. Sillä hetkellä opetuslapset tulivat Jeesuksen luo ja kysyivät, kuka on suurin taivasten valtakunnassa. Niin Jeesus kutsui luokseen lapsen, asetti hänet heidän keskelleen ja sanoi, totisesti minä sanon teille, ellette käänny ja tule lasten kaltaisiksi, te ette pääse taivasten valtakuntaan. Joka siis nöyrtyy tämän lapsen kaltaiseksi, se on suurin taivasten valtakunnassa. Ja joka minun nimessäni ottaa luokseen yhdenkin tämän kaltaisen lapsen, se ottaa luokseen minut. Mutta joka viettelee yhdenkin näistä pienistä, jotka uskovat minuun, sille olisi parempi, että myllynkivi ripustettaisiin hänen kaulaansa ja hänet upotettaisiin meren syvyyteen. Voi maailmaa viettelysten tähden. Viettelysten täytyy kyllä tulla, mutta voi sitä ihmistä, jonka kautta viettelys tulee. Jos kätesi tai jalkasi viettelee sinua, hakkaa se poikki ja heitä pois. Sinulle on parempi, että käsipuolena tai jalkapuolena pääset sisälle elämään, kuin että sinut molemmat kädet tai molemmat jalat tallella heitetään ikuiseen tuleen. Ja jos silmäsi viettelee sinua, repäise se irti ja heitä pois. Sinulle on parempi, että silmäpuolena pääset elämään sisälle, kuin että sinut molemmat silmät tallella heitetään helvetin tuleen. Katsokaa, ettette halveksu yhtäkään näistä pienistä. Sillä minä sanon teille, että heidän enkelinsä taivaissa katselevat aina minun taivaallisen isäni kasvoja. Teksti ei ole mikään helppo. Opetuslapsetkin olivat tässä maailmassa ja he kysyivät Jeesukselta, että kuka on suurin taivasten valtakunnassa. He odottivat, että Jeesus kenties olisi lähtenyt mukaan heidän valtapelinsä ja todennut jotain siihen tyyliin, että no Pietari on suurin, koska hän on kuitenkin opetuslasten johtaja. Mutta se, miten Jeesus toimi, niin se yllätti varmaan kaikki. Ja se yllättää meidätkin. Hän ei lähde mukaan meidän valtapeliimme ja kyselyihimme, ja joihin me odotamme ihmismielen mukaista vastausta. No, mitä hän teki? Hän kutsui luokseen lapsen, asetti hänet heidän keskelleen ja sanoi, totisesti minä sanon teille, ellette käänny ja tule lasten kaltaisiksi, te ette pääse taivasten valtakuntaan. No, mitä tästä on pääteltävissä? Pitääkö meidän tulla jälleen lapsiksi? Lapsihan on sellainen ihminen, lapsihan ottaa vastaan kaiken mitä vanhemmat hänelle antaa. Joten siinä mielessä hän sopii meidän esikuvaksemme, koska Jeesus haluaa antaa meille kaiken. Meidän tehtävämme on olla kuin lapsi, joka ottaa vastaan Jeesukselta sen, mitä hän meille tarjoaa. Hän tarjoaa meille oman ristinkuolemansa kautta iankaikkista elämää. Mutta hän sanoo toisessa paikassa, että teidän täytyy syntyä uudesti ylhäältä, jotta te voitte päästä taivasten valtakuntaan. Joka siis nöyrtyy tämän lapsen kaltaiseksi, se on suurin taivasten valtakunnassa. Eli jos me siis nöyrymme lapsen kaltaiseksi, eli otamme vastaan sen, mitä Jeesus meille haluaa antaa, niin silloin me ollaan niitä suurimpia taivasten valtakunnassa. Mutta jos me halutaan pitää kiinni omastamme, niin se ei ole hyvä asia.
ja joka minun nimessäni ottaa luokseen yhdenkin tämän kaltaisen lapsen, se ottaa luokseen minut. Eli meillä tulee varmasti niitä hetkiä, jolloin meidän eteemme tuodaan lapsi hengellisessä tilaisuudessa tai seurakunnassa. Miten me siihen suhtaudumme? Sanommeko me, että pois, että tämä paikka ei ole lapsille, vai otammeko me hänet vastaan? Eli annammeko hänen olla siellä kenties kyselevänä ja vastaan, mutta omalla tavallaan varmasti vastaanottavana, vai mitä me teemme? Katsokaa, ettette halveksi yhtäkään näistä pienistä, sillä minä sanon teille, että heidän enkelinsä taivaissa katselevat aina minun taivaallisen isäni kasvoja. Tämä onkin meille aika haastava sana. Meillä voi olla edessä se, että kun lapsi tulee Jumalan palvelukseen, niin me voimme vähän katsella, että mitä tuokin täällä on häiritsemässä meidän juttujamme. Silloin me syyllistymme tähän halveksimiseen. Haluammeko me tässä noudattaa omia ajatuksiamme vai Jumalan sanaa? Kysymys asettaa meidät aika kovalle paikalle. Jeesus haluaa tässä sitä, että me otamme sitä, että me emme halveksi lapsia, vaan annamme heidän olla ja vaikka kysellä sitten ja muuta. Mutta emme häiriinny siitä, vaan olemme ihan normaalisti. Me olemme tässä aika kovalla paikalla. Jeesus haluaa antaa meillekin iankaikkisen elämän ja Jeesus haluaa, että me tulemme lasten kaltaisiksi, jotta meistä tulisi suurimpia siellä Jumalan valtakunnassa. Se tarkoittaa, että suostuisimme ottamaan Jeesuksen antaman pelastuksen vastaan ja olisimme kaikessa riippuvaisia hänestä. Meidän tämän kerran haasteemme olkoon se, että haasteemme kohdistukoon juuri tähän juttuun. Ottakaamme Jeesus vastaan henkilökohtaisena vapahtajana ja pysykäämme hänen ominaan tällä tiellä. Älkäämme antako pahan vietellä meitä pois Jeesuksen luota, vaan sanokaamme niin kuin Jeesuskin sanoi, että mene pois minun tieltäni, saatana. Sinun ajatuksesi ovat ihmisestä, eivät Jumalasta. Rukoillaan vielä lopuksi. Pyhä Jumala, rakas taivaan Isä, kiitos pelastuksesta, jonka olet pojassasi Jeesuksessa Kristuksessa meille antanut. Kiitos siitä, että saamme tässäkin hetkessä luottaa siihen, että sinun poikasi ristin kautta
meillä on pääsy sinun luoksesi. Anna meille rohkeutta ja voimaa ottaa hänet vastaan lapsen lailla. Muistakaamme pysyä ristin miehen luona. Kiitos Jeesus siitä, että olet meidät pelastanut ja antanut meille oman veresi kautta iankaikkisen elämän. Nimessäsi, aamen.